Supermarketissa. Anteeksi, mistä löydän tuoreita hedelmiä? Hedelmät ovat tuossa edessä vasemmalla. Onko banaaneja tarjouksessa? Kyllä, banaanit ovat tänään alennuksessa. Missä tomaatit ovat? Tomaatit ovat hyllyssä kurkkujen vieressä. Onko myös kotimaisia tuotteita? Kyllä, meillä on paljon kotimaista. Mistä löydän maidon? Maito on kylmähyllyssä ihan takana. Onko laktoositonta maitoa? Kyllä, se on tavallisen maidon vieressä. Missä leipä on? Leipä löytyy leipätiskiltä oikealla. Onko teillä täysjyväleipää? Kyllä, meillä on useita lajikkeita. Missä ovat makaronit? Makaronit ovat käytävässä 3. Onko spagettia? Kyllä, spagetti on ylähyllyllä. Mistä löydän kahvin? Kahvi on käytävässä 5 juomien luona. Onko jauhettua kahvia? Kyllä, meillä on useita merkkejä. Missä voin maksaa? Voit maksaa millä tahansa kassalla edessä. Voinko maksaa kortilla? Kyllä, kortti käy kaikilla kassoilla. Junassa. Anteeksi, onko tämä paikka vapaa? Kyllä, voitte istua tähän. Meneekö tämä juna suoraan keskustaan? Kyllä, se pysähtyy siellä noin 20 minuutin päästä. Tiedätkö, onko junassa ravintolavaunua? Kyllä, se on 2 vaunua edempänä. Missä voin näyttää lippuni? Konduktööri tulee kohta tämän vaunun läpi. Saanko laittaa matkalaukkuni tänne ylös? Kyllä, tämä hylly on sitä varten. Tuleeko tämä juna usein myöhässä? Yleensä se on ajoissa. Onko täällä aina näin täyttä? Aamuisin ja iltaisin on paljon työmatkalaisia. Onko junassa wifiä? On, mutta se on joskus hidas. Voitko sanoa, missä WC on? Aivan vaunun takana, oikealla puolella. Pysähtyykö juna myös lentokentällä? Kyllä, se on seuraava pysäkki keskustan jälkeen. Tiedätkö, voiko täältä ostaa juotavaa? Kyllä, ravintolavaunussa on juomia. Kuinka kauan matka kestää yhteensä? Noin 1 tunnin ja 15 minuuttia. Voinko ladata puhelimeni täällä? Kyllä, penkin alla on pistorasia. Onko tänään paljon vaihtoyhteyksiä? Kyllä, keskustasta lähtee monta jatkojunaa. Lääkärissä. Hyvää päivää, minulla on ollut eilisestä asti kova päänsärky. Istukaa, tutkin sen heti. Mittasitteko myös kuumeen? Kyllä, se on vain vähän koholla. Voiko kipu johtua stressistä? Kyllä, se on hyvin mahdollista. Pitäisikö minun jäädä tänään kotiin? Kyllä, lepo on teille tärkeää. Tarvitsenko reseptin lääkkeisiin? Kyllä, kirjoitan teille mietoa särkylääkettä. Milloin otan tabletit? Ottakaa 1 aamulla ja 1 illalla. Pitääkö juoda paljon? Kyllä, juokaa vähintään 2 litraa vettä. Pitäisikö syödä, vaikka ei ole nälkä? Kyllä, kevyt keitto tai hedelmä on hyvä. Voinko mennä töihin huomenna? Katsokaa ensin. Miltä tuntuu? Tarvitsenko kontrolliajan? Kyllä, tulkaa 3 päivän päästä uudelleen. Saanko kävellä ulkona? Lyhyt kävely on sopiva. Onko jotain, mitä pitää välttää? Kyllä, ei urheilua eikä pitkää ruutuaikaa. Voinko tehdä jotain jännitykselle? Lämpö niskassa auttaa usein hyvin. Kuinka kauan toipuminen kestää? Yleensä 1 tai 2 päivää. Pitääkö olla huolissaan? Ei, oireet vaikuttavat lieviltä, rentoutukaa vain. Ravintolassa.
hyvää iltaa. Onko teillä vapaata pöytää? Kyllä, ikkunan vieressä on paikka 2. Voinko nähdä ruokalistan, kiitos? Totta kai, tässä on ruokalistamme. Onko teillä päivän annosta tänään? Kyllä, meillä on tänään lohikeitto tillillä. Voitteko suositella jotain kevyttä? Kanasekasalaatti on hyvin suosittu. Onko myös kasvisruokia? Kyllä, useita, kuten kasviskeitto ja kasvispiirakka. Millainen keitto tänään on? Se on tuoretta ja hyvin maukasta. Onko teillä hiilihapotonta vettä? Kyllä, meillä on pieniä ja suuria pulloja. Mistä löydän jälkiruot listalla? Ne ovat viimeisellä sivulla, aivan alhaalla. Onko suklaakakku tosi makea? Se on makea, mutta ei raskas. Voinko saada annoksen ilman sipulia? Kyllä, voimme muokata sen keittiössä. Kuinka kauan valmistus kestää? Noin 15 minuuttia. Voinko tilata myöhemmin lisää? Totta kai, ilmoita vain. Missä voin maksaa? Kassalla edessä tai suoraan pöydässä. Käykö korttimaksu? Kyllä, kaikki yleiset kortit käyvät. Voitteko tuoda laskun? Kyllä, tuon sen heti. Hotellissa. Hyvää päivää. Onko teillä vapaata huonetta? Kyllä, meillä on parvekeellinen 2 hengen huone. Onko huone rauhallinen? Kyllä, se on sisäpihan puolella ja hyvin hiljainen. Paljonko yö maksaa? Yö maksaa 80 € aamiaisen kanssa. Onko huoneessa wifiä? Kyllä, wifi on koko hotellissa ilmainen. Missä voin syödä aamiaisen? Aamiainen on ravintolassa pohjakerroksessa. Mihin aikaan aamiainen alkaa? Kello 7:10 aamulla. Onko myös lämmintä ruokaa? Kyllä, munakokkelia ja tuoreita sämpylöitä joka päivä. Voinko jättää matkatavarani tänne? Kyllä, meillä on matkatavarahuone vastaanoton vieressä. Missä on hissi? Hissi on heti oikealla aulan vieressä. Onko teillä kaupunkikarttaa? Kyllä, voin antaa teille kartan. Onko hotellissa kuntosalia? Kyllä, kellarissa on pieni kuntosali. Mihin aikaan voin kirjautua ulos? Kello 11 aamulla. Voinko kirjautua ulos myöhemmin? Kyllä, myöhäinen uloskirjautuminen on mahdollinen. Miten pääsen parhaiten keskustaan? Hotellin edestä lähtevällä raitiovaunulla. Missä voi maksaa? Suoraan tässä vastaanotolla. Lippuluukulla. Hei, mistä voin ostaa lipun? Saat lipun suoraan tästä luukulta. Meneekö tänään juna Helsinkiin? Kyllä, seuraava juna lähtee tunnin päästä. Onko myös nopea juna? Kyllä, Pendolino lähtee 11:30. Onko pikajuna paljon kalliimpi? Se on vähän kalliimpi, mutta myös nopeampi. Kuinka kauan matka kestää? Pendolinolla noin 4 tuntia. Voinko varata ikkunapaikan? Kyllä, voin tehdä varauksen. Mitä varaus maksaa? 3 € per suunta. Onko menopaluulle tarjous? Kyllä, säästölippu on usein halvempi. Pitääkö lippu tulostaa? Ei, mobiililippu puhelimessa riittää. Mistä löydän aikataulun? Aikataulu on tuolla seinällä. Onko tänään myöhästymisiä? Tähän mennessä kaikki junat ovat ajoissa. Miltä raiteelta juna Helsinkiin lähtee? Raiteelta 7. Kuinka ajoissa pitää olla raiteella? 10 minuuttia ennen riittää. Voinko maksaa kortilla? Kyllä, korttimaksu käy. Saanko kuitin? Kyllä, tulostan sen lipun kanssa. Kuntosalilla. Anteeksi, mistä voin täällä ilmoittautua?
Ilmoittautuminen on heti tuossa siinä edessä tiskillä. Tarvitsenko täällä myös jäsenkortin? Kyllä, saat heti uuden kortin täältä. Missä täällä ovat pukuhuoneet? Pukuhuoneet ovat tuosta oikealla käytävää pitkin. Onko täällä kaappeja? Kyllä, voit käyttää mitä tahansa vapaata kaappia. Mistä täältä löydän juoksumatot? Juoksumatot ovat siellä ihan ensimmäisessä huoneessa vasemmalla. Onko tänään paljon väkeä paikalla? Ei, nyt on melko rauhallista. Voinko käyttää täällä myös painoja vapaasti? Kyllä, salin ihan takana on paljon käsipainoja. Onko teillä vettä pullon täyttöön? Kyllä, tuossa sisäänkäynnillä on vesiautomaatti. Missä täällä on kurssihuone? Kurssihuone on aivan siellä yläkerrassa. Onko tänään täällä myös joogatunti? Kyllä, se alkaa tasan kello 16. Saanko venytellä hieman ennen tuntia? Totta kai, sitä varten on mattoalue. Tarvitsenko täällä siis vaaleapohjaiset urheilukengät salille? Kyllä, se on meillä tiukka sääntö. Voinko täällä kysyä ohjaajalta, jos tarvitsen vähän lisää apua? Kyllä, ohjaaja on aina täällä salilla paikalla. Kuinka kauan saan olla täällä? Niin kauan kuin haluat, suljemme siis vasta 10 illalla. Missä voin maksaa täällä? Tiskillä tuolla aivan uloskäynnin vieressä. Puistossa. Anteeksi, tiedättekö missä leikkikenttä on? Kyllä, se on heti isojen puiden takana. Onko täällä myös kävelyreitti? Kyllä. Pääpolku kiertää järven ympäri. Voiko järvellä vuokrata veneitä? Kyllä, pienellä laiturilla on vuokraamo. Onko reitti hyvin valaistu? Kyllä, illalla monet valot palavat. Saako täällä grillata? Vain nurmikolla paviljongin vieressä. Missä ovat VCT? VCT:ssä ovat sisäänkäynnin vasemmalla. Onko täällä paljon koiria? Kyllä, monet ihmiset ulkoiluttavat täällä koiriaan. Onko puiston kahvila auki? Kyllä, 6 asti. Voiko sieltä ostaa kakkua? Kyllä, siellä on kakkua ja pieniä välipaloja. Missä on paras paikka lukea? Monet pitävät veden äärellä olevista penkeistä. Onko varjoisia paikkoja? Kyllä, vanhojen tammien alla on paljon varjoa. Saako täällä juosta? Totta kai, reitti on ihanteellinen juoksuun. Onko puisto illalla turvallinen? Kyllä, liikkeellä on paljon ihmisiä. Onko myös pyörätietä? Kyllä, se kulkee puiston reunaa pitkin. Missä on uloskäynti keskustaan? Suoraan sitten oikealle portista. Torilla. Anteeksi, mistä löydän tuoreita vihanneksia? Ihan edessä vasemmalla, siellä ovat vihanneskojut. Onko teillä tänään tomaatteja tarjouksessa? Kyllä, ne ovat hyvin tuoreita ja edullisia. Mistä saan perunoita? Kojulla heti kukkakojun vieressä. Onko teillä myös paikallisia tuotteita? Kyllä, moni tuote tulee lähitiloilta. Voitko suositella minulle omenoita? Kyllä, nämä punaiset omenat ovat erityisen makeita. Mistä löydän tuoretta kalaa? Kalakoju on torin päässä. Onko kala tullut tänään tuoreena? Kyllä, se toimitettiin aamulla. Mistä löydän juustoa? Juustokoju on heti leipäkojun takana. Onko teillä vuohenjuustoa? Kyllä, meillä on useita lajikkeita. Onko myös oliiveja? Kyllä, oikealla olevalla Välimeren kojulla. Voinko maistaa täällä? Kyllä, monet myyjät tarjoavat pieniä maistiaisia. Mistä voin ostaa yrttejä? Yrttejä on kojulla, jossa on vihreät laatikot. Onko teillä tuoretta basilikaa? Kyllä, basilika on hyvin aromaattista.
Voinko maksaa kortilla? Jotkut kojut hyväksyvät kortin, toiset vain käteisen. Milloin tori sulkeutuu? Tänään kello 13. Missä on uloskäynti? Tuolla edessä, suurten varjojen luona. Kampaajalla. Hei, voinko saada ajan tänään ilman varausta? Kyllä, noin 10 minuutin päästä minulla on aikaa. Voitteko pestä hiukseni? Kiitos. Tietysti, aloitamme pesun heti. Leikkaatteko myös latvat? Kyllä, leikkaan vain vähän. Voitteko tehdä hiuksista hieman lyhyemmät? Kyllä, mutta jätän tarpeeksi pituutta, jotta ne laskeutuvat hyvin. Onko teillä kokemusta ohuista hiuksista? Kyllä, työskentelen usein ohuiden hiusten kanssa. Voitteko tehdä kerroksia? Kyllä, kevyet kerrokset sopivat hyvin. Käytättekö mietoa, shampoota? Kyllä, käytämme hyvin hellää shampoota. Voinko saada myös föönauksen myöhemmin? Kyllä, föönaan hiukset leikkauksen jälkeen. Kuinka kauan leikkaus kestää? Noin 20 minuuttia. Voinko ottaa silmälasit pois? Kyllä, laitan ne turvallisesti sivuun. Saanko lopuksi vähän lakkaa? Kyllä, kiinnitän kampauksen kevyesti. Onko teillä myös hiusnaamioita? Kyllä, tarjoamme erilaisia hoitoja. Voinko kokeilla yhtä hoitoa? Kyllä, lyhyt naamio on mahdollinen. Kuinka usein minun tulisi tulla leikkaukseen? Noin 8 viikon välein. Missä voin maksaa? Suoraan kassalle edessä.